Mä tosi kovasti. Moi! Hei, tähän alkuun heti tällainen tiedotus, että siis jos sä oot kattonut mun viime videon, niin sä varmaan tiedät, että mulla on ollut aika vaikea vuosi takana. Ja ensinnäkin iso kiitos kaikista ihanista kommenteista, joita te olette laittaneet siihen videoon. Olen tuntenut lämmön ja rakkauden, joten kiitos siitä erittäin paljon. Niin mä aloin siis kuvaa muuttovlogia silloin, kun mä muutin Helsinkiin alkuvuonna, mutta sitten se muuttovlogin silleen lopetus ihan jäi kokonaan, koska mulla alkoi olemaan aika isot vaikeudet jo pelissä. Mutta nyt tässä videossa te pääsette siis näkemään mun muuton tän Helsinkiin. Ja videon lopussa mä tuun näyttää tätä kämppää paremmin, että miltä tämä kämppä oikein näyttää. Mut mennään nyt suoraan siihen muuttovlogiin, turhaan tässä nyt enempää mitä jutella, joten nauttikaa muuttovlogista, tykätkää videosta, tilatkaa mun kanavaa ja jakakaa tätä teidän ystäville. Kyllä te tiedätte nämä jutut. Love it. Onko kiva tehdä mun kanssa muuttoa? On. Onko surullista, kun mä muutan Helsinkiin? No se on tavallaan niinku sun semmonen, mistä sä haaveilu, niin sehän on silloin hyvä asia ja se ei ole kuitenkaan kaukaa. Ei oo. Sitä niin paljon ajanut tuota väliä, että... Ja mä haluan löytää elämäni rakkauden. Mä lähden etsiä sitä sieltä. Ai sä ajattelet, että se sieltä nyt niinku... No hei. Se voi kävelemiseen vaan vastaan. No ei se kyllä täällä. Mä oon kävellyt näitä katuja 27 vuotta eikä ole vieläkään löytynyt. Moi! Arvatkaa mitä nyt tapahtuu. Nyt on sellainen tilanne, että Joona Helman, kyllä puhun itsestäni 3 persoonassa, mutta mä teen nytten muuton pois Salosta. Ja tervetuloa katsomaan tätä prosessia. Mä en yhtään tiedä mitä tästä videosta on tulossa. Tässä on ollut ihan kauheat härdellit viimeistä pari viikkoa. Huomenna tulee muuttopalvelu. Mä en luojan kiitos vielä luovuta tätä kämppää, että mulla on tää vielä tyyliin viikon ajan. Niin mä pystyn tässä sit tehdä kaikki loppusiivoukset kunnolla näin ja ehkä silleen fiilistellä sitä niin kuin tunnelmaa. Okei, apua mä en voi alkaa puhua tässä, koska mä itken jo ihan tarpeeksi. Tai eilen jo itkin. Mut nyt ei ehkä just nyt itketä. Vai itkettääkö? Ei. Tää Helsingin muutto on oikea suuntaus ja mä olen tosi innoissani tästä, mulla on niinku hyvä fiilis tästä. Mut meidän pitää nyt meidän äitin kanssa tehdä tätä muuttojuttua, niin tervetuloa mukaan. Jos me mietitään, että jos me mietitään kämppää, niin tuosta me kävellään. Ennen kuin lähinnä niin. I can buy myself flowers. Se on sun lempibiisi myös, äiti. Siis se on niin hyvä, siis se on niin hyvä. Osaatko laulaa sitä vähän se? No ei todellakaan. Ja se rytmi. Siis se on... Mailion. Siis se on niinku, se ei oikein jäi mulla oikein tuonne niinku korvamadon soimaan, kun mä sen kuulin. Mä, ei voi olla totta, että se on niinku sun... Se on. Se rytmi on mun makuinen. Moi Olga! Moi! Mitä me tehdään? Tyhjennetään sun varastoa. Just näin. Eiks tää häkkivarastossa ole mitään niinku kamerapidikkeitä? No ei nyt ihan kyllä oo. Oikeesti? No siitä onko niinku tarkoitettu ihan... Siis onks tää tarkoitettu nykyaikaisiin just asioihin? Mikä tää on? On pumppu. Mitäs? Ai sookeli. Hei nyt mä tiedän mitä nää on. Apua. Mikä siellä on? Menas. Arvo mitä täällä on? No. Mä tiedän. Siellä on siis lukiokirjoja. Ammattilainen kahvakuula. Mitä kahvakuula just? Mitä sä olit? Ai mä en voi pyydä mun lukiokirjoja. Niin, koska musta tuntuu, että sun lukioajoista on jo hetki, että tieto on ehkä Niin. vähän niinku... Päivittynyt. että... Onks muuten kaikki nykyään sähköistä muutenkin? On, ja eikö nyt tule kuu? Nythän saa ilmatteeksi kaikki kirjat. Totta, ja mä olisin myymässä niitä. Arvatkaa mikä on maailman ihaninta. Siis mun uudessa kämpässä on silleen niin kuin sisään astuttava häkkivarasto, että se on semmoinen niinku pitkä, että sinne voi niinku oikeesti astua sisään. Joo, tää on ihan tilava yksin asuvalle, mutta se on niinku jättitilava. Oho. Nyt mä kerron teille maailman upeimman asian, nimittäin tauluteipit. Siis nää on ollut mun seinällä 3,5 vuotta seinässä, ja nää on tauluteipeillä, nää on liikkunut mihinkään. Ja nyt iskä, tule näyttämään miten nää otetaan. Iskä, iske kiinni! Se oli yllättävää. No nyt mennään katsomaan. No näyttäkää, siis se on upea. Siis oikeasti tauluteipit. Kaikki aina luulee, että tauluteipit ovat vale, mutta ne eivät ole. No niin näytä iskä. Tällainen tarrateipit. Sitten kun tästä vaan vedetään nämä. Oh my god. Siis ei mitään jälkeä. Oh my god. Toi on uskomaton. Ja pysynyt niin kauan vielä, kato kaikki vuodet. Ei mitään jälkeä, vaikka maalattu pintahuus. Upeeta. Tää oli kaikkein pelottavin tilanne
Yleensä kun reikää ja maali lähtee. Siis toi on kyllä mieletön. Kuuliksä kun äiti otti mun viestiä, että mä tykkään niin paljon Mylin Flowers. Haluaitko? Mut se on hyvä! Siis se on mun vapuni oikein se kappale. Se on heti mun tiskit menee ja ruolat on kevyesti. Hän on mun äiti. Hän on mun äiti. Hyvä! Hyvä iskä! Mulla on edessä viimeinen yö tässä asunnossa. Mä muistan, kun mä nukuin täällä ensimmäisen yön silloin 3,5 vuotta sitten. Niin mua itketti hirveästi. Mua selkeästi itkettää nytkin vähäsen. Se ehkä itku silloin johtui siitä silleen, että musta tuntui, että mä niinku... Silleen tulin tänne yksin. Ja se oli mun ensimmäinen, tai niinku tää on ollut mun ensimmäinen niinku oma kämppä. Ensimmäinen paikka, missä mä olen niinku asunut yksin. Ja nyt mä seuraavaksi silleen sit muutan eri kaupunkiin, niinku perhe. Ja se on niinku silleen, mä veikkaan, että se on niinku se ehkä. Mikä mua niinku ei itkettää niinku eniten. Oh my god. Siis mikä siinä muuten on, että miksi ihmiset aina niinku, why we look like this when we cry? Siis onks kukaan koskaan näyttänyt hehkeältä, kun se itkee? Jos on, niin I wanna see the video. Mä oon useasti sanonut sitä, että jos mun perhe ei asuisi Salossa, niin en mä ois täällä niinku asunut enää varmaankaan parin vuoteen. Mä olisin varmasti muuttanut jo siinä ehkä 2021 pois luultavasti Salosta jo. Mut sitten mä kuitenkin halusin silleen olla täällä, koska mun perhe on mulle tosi tärkeä. Mä tosi niinku mielellään asuisin samassa kaupungissa esimerkiksi mun äidin ja isosiskon kanssa. Mut sit samaa mä kuitenkin tiedän, että se, että mä muutan eri kaupunkiin, on niinku just se, mitä mä tarvitsen ja mitä mä haluan ja mikä musta tuntuu oikeesti niinku hyvältä, että mua ei itketä silleen se niinku uusi kämppä ja se uusi alue, kun mä tiedän, että siellä on asioita hirveästi, mitä mä niinku odotan ja kaikki niinku uudet kokemukset ja silleen siellä on niinku niin paljon hyviä tyyppejä mun ympärillä ja mä en välttämättä odottaa, että mä saan niinku lähteä siellä rakentaa omaa arkea ja uutta sellaista niinku elämän sivua. Mutta ei se niinku silti poista sitä faktaa, että mä mielelläni olisin niinku samassa kaupungissa mun perheen kanssa. Mä olen kokenut täällä kämpässä mun elämäni niinku pahimmat pohjat. Ja mulla on ollut täällä niinku huonoin olo, mitä mulla on niinku ikinä elämässäni ollut. Mä niinku... Tää on ihan sama juttu kuin silloin 2019, kun mä muutin pois mun niinku lapsuudenkodista. Mut siis niinku... Tää on silleen ihanaa, kun mulla ei tällä hetkellä oo sitä älyttömän pahaa oloa. Mikä mulla on ollut täällä ihan sika useasti. Ja se on ollut niin hirveetä. Mä en edes halukkaan kokea sitä enää uudestaan. Ja siis, vaikka mä kokisin sen uudestaan, niin mä tiedän, että... Boy, what is that? Sä tulit kokemaan kyllä sen uudestaan, mut mitä sä tiedät? Mä haluan kuulla sen. Mä haluan kuulla tämän just nyt tällä hetkellä, kun mä katson tätä klippiä. Mitä sä tiedät? Mitä sä tiedät? Mä tiedän, että mä tuun niinku selviä siitä. Mut niinku silti. Rakas Joona, sä kyllä selvisit siitä pahasta olosta, mikä sulla jälleen kerran tuli, mutta silloin kun mulla oli se paha olo, niin mä en todellakaan tiedä, että mä tuun selviä siitä. Tai siis mä tiesin, että varmaan ehkä jonain päivänä, mutta mä ajattelin, että se vie multa taas niin kuin jotain vuosia. Mutta tätä on ihan mielenkiintoista katsoa näitä klippejä, kun on silleen, että
mä olen selkeästi tosi romuna ja mä luulen, että mulla on kaikki hyvin. Mulla ei ollut mikään varmaankaan silloin vielä hyvin, mutta joo. Jatketaan videota. Ihanaa, että olette kattonut tähän saakka. Musta tuntuu, että mä edes voi sanoin kuvailla niitä kaikki olotiloja, mitä mä oon välillä kärsinyt täällä, kun en mä sun niistä aina nyt puhunut. Mut en mä oo tiennyt, että ihminen voi edes voida niin huonosti, mitä mä olen voinut. Mut sitten ne myös samalla opettaa. Ja ne kokemukset on ollut semmosia, ja ne olotilat, että sit kun niistä pääsee yli, niin arvostaa sitä hyvää oloa ja semmoista valoa ja aurinkoa, mitä myös elämä voi tarjota. Siis mä haluan nyt painottaa tätä, mä oikeasti odotan ihan hirveästi sitä, että mä muutan sinne Helsinkiin ja mä olen lähellä mun parhaimpia ystäviä, muita kaikkia läheisiä tyyppejä. Ja vaikka tänne jääkin mun perhe, niin en mä asu kaukana. Mut siis ehkä se mitä mä itkin just eilen mun parhaan ystävän, mä miettisin, että mä tosi kovasti voisin nähdä joka päivä. Mun rakasta kummipoikaa. Ja nyt mä tiedän, että se ei ole mahdollista joka päivä nähdä. Enkä mä oon edes päässyt näkemään häntä, vaikka mä oon täällä asunutkin. Mutta hän on mulle niin valtavan tärkeä, että mä en halua, että hän missään kohtaa unohtaa mut. Eikä varmasti unohdakaan, että aina voi soitella joka päivä ja nähdä vaikka viikoittain. Siis onks mä nyt vähän liian dramaattinen? En mä edes oo, kun tää on oikeesti mitä mä tällä hetkellä ajattelen. Mut siis minä olen nyt se, kuka lähtee. Ja musta tuntuu, että muut on silleen harmissaan siitä, että mä lähden. Ja se on pahin asia mun elämässä ikinä, että mä en kenenkään haluaisi tuottaa semmoista oloa. Että ne on harmissaan jostain siitä, mitä mä teen. Tai mun toiminnasta. Että jos mä vaan voisin, niin mä aina miellyttäisin kaikki ihan viimeiseen saakka. Mut nyt mä oikeesti tiedän, että mun pitää kuunnella itteeni. Ja mä puhun tälleen, koska mulla on räkää niin paljon, niin mulla olisi pakko päästä niistää se. Mä en ole kuullut varmaan puolen tuntia, mitä mä sanon, kun mulla on korvatkin on lukossa. Mun loppukaneetti on se, että mä tiedän, että on oikea suuntaus ja mun on tehtävä se, koska mä tiedän, että tuo mulle onnea ja iloa, vaikka tämä myös samalla tuo surua. Vittu. Täällä on nyt tavaraa. Paljon löytyy. Hieno kamera-ajo, Joona. Vautsi vaude. Nice. Nämä. Mitäs noi tohon noin? Aika vähän tyhjenee. Tänne itse asiassa laitakin koruun, kun tää on nyt hyvä väliä. Paljon on sulla tavaraa, täytyy sanoa. Todella paljon. Tällaisia laittelin. Tänne. Mitä tää on? Oi kauhea. Oh my god, siis järkytys on suuri. Siis me ollaan tässä on mennyt vähän enemmän aikaa, mitä me ajateltiin, mutta kohtataan loppusuoralla. Joo, jatketaan. Okei, breathe. Kenellekään ei tullut yllätykseen, miten sä hoidat muuta? Moi! Kenellekään ei tullut yllätykseen, miten sä hoidat muuta? Ootteko te kattonut kaikki tämmöset pussit? Näitä on niin monta. Niitä on se on nyt toivoton sua. Se on toivoton. Tää on järjetöntä. Joona, mä tuun sunkaan konmarittaa. Tää huone on länsimainen ylikulutus. Tessa. Me ollaan nyt Monikan kanssa täällä kahdestaan. Joo, moi. Joona lähti viemään heidän äitiä. Yli viimeisen junan, mitä oli tarjolla. Onko se vähän alhaa? Onko tää hyvä? Vähän minun. Tää on vähän outo. Joonan äiti kaivo ton. Hän oli silleen, että Joona ei tiedä, että kun hän antoi hänelle missä mun laukku on, sitten mä annoin hänen laukun. Sitten hän oli silleen, että ai niin, mulla on täällä. Sitten mä olin heti silleen, että hyvin poikasta, oli vaan joo. Sitten mä olin ihan silleen, että kun ei tätä vaikka uutena ostaa mistään, ei tää voi mennä rikki. Sitten että Joona ei tiedä, että hänen laukussa on se, niin se on nyt täällä.
Mutta tää on kaikki kameralla, kun me käytiin tää keskustelu. Koko perheen ylpeys. Mä oon täällä, kun äiti on koko laukussa kuskannut. Niin voiko patsas? Niin. Ei, ihanaa! Mä en halunnut sitä laittaa. No juu. Ihmisenä mä keittiöpöydän nytkin. Niin, mä en tiedä, onks toi? Joona ei tiedä, että se on ollut mun laukussani. Hän ei tiedä, hän nauraa. Se on nyt kameralla. Hän näkee sen tilityspöydän. Kun tämähän on mun mielestä tosi kotoisa. Niin jo. Mut silleen niinku et... Tavaraa pois ja se on vaan hyvä, koska ei oikeesti. Mut ehkä me laitetaan nyt sit näitä tänne. Vaikka lisää näin. Joona on kyllä ottanut mua mun kaikista muutois varmaan mitä mulla on koskaan elämässä ollut. Niin. Joona, olet ihana. Joona, we love you. Juu, ja silleen mä kysyin Lissulta, että jännittääkö sitä. Ja Joona äiti kysyi, että mikä hänen fiilis on. Että kunhan niinku se, että Joona on silleen niinku, että tää on hänelle hyvä juttu ja hän viihtyy täällä ja niinku näin. Sitten mun piti sanoa, että me pidetään Joonasta huolta, mutta en mä sit sanonut. Mut ehkä mun pitää sanoa se. Näinkin on Joona ollut aina. Nyt se tapahtuu. Nyt on luvassa ensimmäinen yö mun uudessa kodissa. Ja huomaatteko mun eroavaisuuden eiliseen päivään? Aika suuri. Siis tää päivä on ollut niin stressaava, jotenkin niinku tuntuu vaan silleen, että mä niinku haluaisin vaan, että kaikki olisi niinku kunnossa, mutta sit kun niinku ei asiat vaan niinku loksahda niinku näin kohdilleen, niin sit mä niinku turhauduin ja musta niinku, mä en yleensä ole impulsiivinen. Mä en yleensä oikeesti ole yhtä impulsiivinen ja nyt mä olin siis aivan raivahullu. Mä olin aivan raivana. Mulla oli vähän semmonen paha mieli, että ei kai nyt ne muuttomiehet ajattele, että mä oon ihan niinku hirviö. Mut sit meillä oli kyllä hauskaa. Me heiteltiin hyvä läppä ja mä sanoin niinku niille silleen, että mä en sit oikeesti oo niinku tämmönen koko ajan mun elämässäni. Että mulla tapahtuu tämmösiä päiviä kerran 5 vuodessa ja tää on just se päivä tänään. Et jos me nähdään kompleksissa kesällä, niin pidetään hauskaa. Mut nyt I'm going crazy! Mut nyt mulla on niinku hyvä olotila tällä hetkellä. Mulla on niinku innokas fiilis tästä kaikesta tulevasta ja tää kämppä tuntuu nyt jo niinku ihanalta, jotenkin niinku silleen kompaktilta ja silleen sopivan kokoiselta ja en mä tiedä, mulla on niinku hyvä fiilis. Musta tuntuu, että tää makuuhuonekin tuntuu jo silleen enemmän kotosalta ja lämpimältä ja tulen varmasti nukkumaan hyvin. Tai ainakin toivon sitä. Ei niinku itketä, vaan tuntuu hyvältä. Ainakin tällä hetkellä. Joo. Katsotaan mikä fiilis on sitten huomenna. Joten nyt unille ja huomenna herätään eka kertaa uudesta kämpästä. En ehtinyt tehdä tuossa mun sängyssä mitään aamuklippiä, mutta hyvää huomenta. Mä olen nyt menossa heti palaveriin. Nukuin ihan todella hyvin. Fiilis on hyvä. Oli jotenkin ihana nukkua tämmöistä kompaktissa makkarissa eikä semmoisessa isossa. Mut siis fiilis on hyvä. Palataan tuntemuksiin vähän myöhemmin, koska nyt pitää mennä palaverin deukseen. Mulla on vähän myös semmonen olo, että nyt kun mä muutan tänne Helsinkiin, niin tästä alkaa mun tai ei ehkä, no en mä tiedä alkaako se, syttyy uudelleen. Silleen nyt tiiäks niinku mun vlogielämä. Mä haluan niinku vlogata kaikki mun seikkailuja teille. Semmonen tiiäks niinku mun oma Ihola-sarja. Mut joo, fiilis on hyvä. Let's go! Kattokaa kuin isos kämpäs mä oon asunut. Musta tuntuu, että mä oon niinku itkuni itkenyt. Tää kämppä jää nyt mun taakseni ja on aika uudelle alulle. I can buy myself flowers. Tää Salo on antanut mulle paljon 27 vuoden aikana, mut nyt aukee uusi sivu ja se uusi sivu aukee nyt. Ja mä sanoin, mitä mä sanoin. Kiitos, kiitos, kiitos. Lights down.
drop the mic and you gotta go. No niin, viimeinen klippi on tosiaan kuvattu tammikuun lopulta ja nytten eletään elokuun loppuun ja seuraavaksi mä näytän teille, että miltä kämppä oikein näyttää. Mä ajattelin, että mä voisin tehdä ihan sellaisen virallisen asunnon esittelyvideon, jos teitä kiinnostaa, mutta tälleen nopeasti näytettynä, niin tässä on eteinen, sitten tullaan tänne avotilaan. Mä voin näyttää kaikkea sitten vähän vielä paremmin, mutta tuolla on mun keittiö, tässä on olohuone ja keittiö ja tuolla on tällaiset, jes, ja sitten mulla on pari huonetta täällä näin, oho. Täällä on mun makkari, se näyttää tältä. Tuolla on maili, tuolla on maili, oh my god, niin hienoa. Sitten täällä on mun vaatehuone ja täällä on sitten vessa ja suihku. Tää kämppä ei ole vielä siis valmis, tähän on tulossa pari uutta sisustuselementtiä. Mä oon niistä aika innoissaan ja se tulee kyllä niinku viimeistellä tän asunnon. Ja jos te haluatte sitten nähdä virallisen asunnon esittelyvideon, niin antakaa videolla vaikka peukku pystyyn. Niin mä sitten mielellään kyllä toteutan sen, jos niitä peukkuja tulee, niin se on ehkä viesti sille mulle, että te haluatte nähdä sen. Ja jos te ette halua nähdä sitä, niin ihan sama, tää on mun kanava, mä aion silti tehdä sen. Mut kiitos paljon, kun sä katsoit mun muuttovlogin, oli kyllä aika tällainen tunteellinen pläjäys. Ja huomas kyllä, kun näitä matskui katto läpi, että aika kovaa siinä alkuun vaan mentiin. Mut nyt on onneksi parempi ajanjakso, keskitytään tähän näin ja katsotaan, ettei lähde liiallinen laukka tässä nyt sitten käyntiin. Mut kiitos paljon, kun katsoit videon, ihanaa päivänjatkoa ja me nähdään sitten uusissa videoissa. Moi moi! Joona, we love you! Ikä alle 30 mittaris ja mun kirja löytyy Prismasta ja Slittarista.